Moi! Kun mennään hiihtolenkille, niin ei voi laittaa päällensä ihan mitä tahansa. Pitää ottaa huomioon se, että sää vaihtelee. On pakkasta, tuulta, välillä vähän lämpimämpää, kylmempää. Ja kun lähdetään lenkille, niin on tärkeää, että on mieluummin vähän viileä kuin liian lämmin. Koska kun hiihdetään, niin se tulee kuitenkin kuuma ja ei haluta liian kuuma. Ylempi kerros olisi hyvä pitää tuulta. Tuulen pitäviä materiaaleja on monenlaisia, mutta esimerkiksi softshell on hyvä siihen. Hiihtovaatteissa softshell on hieman ohuempaa ja joustavampaa. Esimerkiksi tässä takissa etuosa on tuulenpitävää, mutta sitten taas takana on hieman joustavampi ja hengittävämpi materiaali kuin myös kainalossa. Edessä on hyvät heijastimet, kuten myös takin sivussa ja selässä. Takissa on useampi vetoketjullinen tasku, jotta voit ottaa mukaan esimerkiksi energiageeliä ja patukoita. Housuissa on pitkät vetoketjut tänne ihan ylös asti. Sä saat silloin housut pois jalasta, vaikka hiihtokengät jalassa. Ja täällä lahkeessa on tämmönen silikoinen nauha, joka pitää sen housun hyvin istuvana siinä hiihtokengän päällä. Housut on muuten sama materiaali kuin takkikin, eli edestä tuulen pitävää softshellia ja takaa hieman joustavampaa. Housussa on myös muutamat taskut. Hyvä pipo ja hanskat on myös tärkeä osa pukeutumista. Päähine kannattaa valita kelin mukaan. Lämpimämmille kelille suosittelisin tämmöistä pantaa tai sitten trikoopipoa. Villapipo sitten vähän kovemmille pakkasille ja villapipossa hyvä olisi olla tämmönen fleecevuori. Myös hyvä hanska on tärkeä ja hyvä hanska istuu käteen eikä siinä ole hankaavia saumoja. Hanskoja on erilaisia myös eri keleillä.